hommansa, mutta eli rakennettiin tänne Livonian kartta, lyhyt pätkä vain tästä Paseesta, jos tästä nyt selviää hengissä alas. Asiasta tuhanteen tämän tornin rakentaminen oli mielenkiintoinen projekti, että saatiin tuota, päästiin tuonne katolle, eli siinä oli vähän vaati suunnittelua pari kertaa tuonne. Mutta joo, eli tähän rakennettiin pikku peissi, tai no joo, pieni, mutta paikka oli sillä lailla hyvä. Aita ympärillä. Siitä muuten tuli mieleenkin, että mulla oli sitä parpoieria. Mä justiinsa aloitin harvestaan tässä. Meillä on pikku ruokaplantti täällä. Eli tuota, ei tarvitse nyt lähteä aina sitä ruokaa hakemaan tuolta maailmasta. Kartta on vanillan kartta. Eli tuota, tuolla noita servereitä on yksi. Siellä on varmaan 100, jos näitä lähtee sieltä etsimään ja hakemaan. Eli tuota, itse halusin vähän vaikeamman kartan, peruskartan, ei mitään extra loottia, ei mitään. Eli tuota, siellä tosiaan joutuu sitten tuota, käyttämään ja ei ole periaatteessa ei ole mitään erikoisia modeja. Eli autoja ei ole valmiina, aseita ei ole valmiina, eli hyvin paljon joutuu itse tekemään. Aamu justiinsa alkoi, kun pimeää justiinsa ootin, että tuo yö menee ohi, niin pääsin striimaamaan. Mutta tässä meillä on eerolukko, tässä meillä on portti. Portti rakennettiin, haluttiin nyt vähän tätä sisäpihaa tähän autolle, tulevaisuudessa autolle ja tämmönen kiva pikkupeissi tähän. Vesitynnyri löytyy täältä. Käsittääkseni se on aika täynnä, jos me muistan oikein. Eli tynnyri hajettiin, kannettiin tuolta toiselta puolen karttaa. Varmaan meni yli puoli tuntia, että saatiin tänne, mutta nyt meillä on tässä kuitenkin oma ruokakohe. Ja nämä pitäisi olla kohta. Joo, nämähän on ihan valmiina. Otetaanpas vähän safkaa, eli tuota, saadaan vähän syötyä samalla. Puulaatikko on tarkoitusta viedä tuonne sisälle, eli tuota, tuon kaverin kanssa on tehty sillä lailla, että meillä on kummallakin oma teltta. Ja sen jälkeen sitten myös sitten tuota yhtenäiset tavarat, eli tuota syöhän menemään nyt. Eli meillä on sitten sillä lailla tehtiin tämä homma tänne sisälle sillä lailla, että mulla on täällä oma teltta, jossa sitten mulla on omat tavarat. Täällä on kaverilla on oma teltta täällä. Meillä on nyt toinen teltta, muistaakseni löyty täältä. Yksi mediumiteltta löyty. Joo. Eli tuota, voidaan vaihtaa tuokin, saada enemmän slotteja. Ja tää on sitten niinkö muuten oma paikka. Täällä on varustetynnyri, täällä on meidän tulikohe, voidaan polttaa pikkasen pitää nuotiota. Lippu tietenkin löytyy ja sitten nämä laatikot täällä, niin nämä on sitten tarkoitettu niin kuin yhteiseen käyttöön. Eli tuota, jokaisella on se oma pikku boksi, missä on sitä niin sanottua omaa tavaraa. Ja sitten on tämä, joka on sitten tämä yhtenäistä. Otetaanpa laatikko kantoon. Ja laatikoissa meillä on sitten, jokaisella on oma, siellä on ruokaa, ensiaputarvikkeita, panoksia. Eli tämä telttakunta täällä tarkoittaa sitä, että tämä on kaikki niin kuin yhteistä. Eli joku laatikko sisältää panoksia, sitten täällä on kaikkia muuta, aseita. Sitten täällä on aina perustarvikkeita, pukuja, tämmöistä isoja reppuja löytyy aina täältä. Ja nämä on niin kuin sitten ihan täysin
kaikkien pelaajien yhteiskäytössä perustarvikkeita ihan samoin niin kuin täällä, niin täällä on sitten tätä tavaraa valmiina. Mitäs tuolla on? Siellä on kans nuo. Sitten uuni pitäisi meidän rakentaa. Sitten meillä on täällä generaattorit löytyy. Sitten meillä on tuolla vielä valo löytyy tuolta ylhäältä. Sitten meillä on täällä vielä autotentta, jossa sitten meillä on tätä perustarviketta. Täälläkin on reppunäkki oleva. Bensaa löytyy. Kivi, akkuja, nauloja, toinen kivi. Eli täällä on sitten tämmöinen rakennustelttasarja, jossa meillä on sitten, voidaan rakentaa kaikkia, mitä lisää tarvitaan. Ja meillä ihan slotteja on ihan kivasti, paikkoja on ihan kivasti, metallia löytyy. Meillä on täällä tarkoitusta muuttaa metallia, se muuten täältäkin, täälläkin oli tämä metalli. Tapa tuo muuten pois. No, lähdehän pois. Noin. Elikkä tuota metallia kiva. Pannaan siihen lisää metallia. Nyt meillä on niitä 18 lautaa on hyvä. Sitten täältä. Pannaan tuo tuonne. Tapa. Harvistetaan nämä nyt pois tästä ensimmäisenä. Tuo tuli liian lähelle tuota aitaa. Kato! No nyt. Talteen. Forti lähetti jotakin viestiä, että pitää lukia kohta sen. Tuo. Tämä. No. Pannaan ruuvat talteen, niin säilyy vähän kauemmin. Noin. Vähän ruokaa itsellekin. Otetaan uudestaan pois nämä. No. Tuohon ei kyllä, tuohon kohtaan ei kyllä laiteta toista kertaa, tai minä en laita toista kertaa. Aha. Tuollakin zombilla on asiaa siellä ulkopuolella, kuuluu ihan selvästi. Tuohon en kyllä laita en. Mutta saapii hyvin ruokaa ja täällä on sitten kuitenkin nyt iso loota täynnä safkaa. Niin tämä riittää todella pitkäksi aikaa tämä ruoka. Niin. Ja siinä joku... Vähän peliaikaa, siis niinkö oikeeta aikaa, en oo koskaan ajatellut, mutta tunti kaksi ehkä siinä menee, niin se on valmis. Niin hyvin nopeasti tulee, ei tarvitse lähteä hakemaan niitä pitkin tuolta maastosta. Mutta metallilevyjä on nyt kerätty, mie toin äsken justiinsa ton 10, niin tarkoitusta vain vähän laittaa ja fiksata lisää ja tänne sisätiloillehan me laitettiin tämä metalliseinä. Ensin peitettiin vain nuo ikkunat. Eli sieltä ei tuosta pääse kukaan ryömimään noista ikkunoista läpi. Ja nuo yläikkunat tuolla, niin nuo yläikkunat tuolla, niin niitä kokeiltiin silloin tämän serverin adminin kanssa monta kertaa. Ja sieltä ei pitäisi päästä läpi, että kuorma-auton päältä yritettiin hyppiä tonne päälle ja ryömiä, niin
on liian kova homma. Se on niin korkealla nuo ikkunat tuolla, että mutta alaikkunat peitettiin. Ja nyt kun löytyy lisää metallilevyä, niin näyttää siistimmältä nyt tuo seinä, kun siinä on kokonaan. Näitä alimmaisiahan nyt ei välttämättä tarvi, mutta se näyttää siistiltä noin. Ovethan on kaikki lukittavia, eli tuossa niissä on tuommoinen lukko, joka voidaan sitten laittaa jokaisen oven, ja siinä on aina neljällä numerolla toi lukko, niin tällä lailla, että tässä on suunniteltu rakentaa toinen tämmönen torni tälle vasemmalle puolen, ihan vaan, you know, ajankuluksi. Että eihän siinä sen kummempaa, että tämä torni nyt on vain, ja niinku perusteisiin käyttäjät tietää, niin tää on tosiaan vanilla serveri, niin täällä ei mitään hienouksia ole näissä jutuissa. Eli tää on vain ihan vähän vaikeustaso on pikkusen kova tietenkin verrattuna siihen, että mutta se on kiva, että se on sitä alkuperäistä. Saa olla vähän vaikeaa ja saa olla vähän, joutuu etsimään kaiken täältä. Joutuu etsimään kaiken täältä maailmasta. Jaha, sieltä tuli isku. Niin se meni tuonne kaukas. Mutta joo, ei tässä, tämä oli vain tämä idea. Tätä on vaikea selittää, miten tämä on tehty, mutta tällä lailla. Tuli sijaa pitää meidän vielä rakentaa, kun mä hakkin kiviä, niin saadaan vielä oma nuotio. Ja oli tarkoitusta rakentaa se nuotiopiiri tänne ulos kans. Niin harmiko ei teisissä ole että voisi rakentaa pikkupenkkejä tähän ympärille ja sillä lailla, että olisi niinkö semmonen juttu vielä siihen, mutta pase on ympärillä. Tosiaan toi zombispoonaus tuli ihan täytenä pommina tai yllätyksenä. Ei niitten pitäisi tosta läpi tulla, mutta niin se vaan tuo rouva tuli. Ei haittaa mitään, yllätys se oli se vain. Mutta ulkopuolelle en lähde, koska sitten mä joudun ton numerokoodin taas vaihtaa. Me on nyt vaihdettu se vasta toi numerokoodi, että niin en lähde sillä sitä nyt lähde ulos tonne hyppimään, koska tämä idea oli vaan tämä Pasen esittely, niin tästä pienellä työllä, että yllättävän muutama tunti aikaa ja tietenkin kaikki työkalujen löytäminen vie aina oman aikansa. Sehän siinä on sitten niinku semmoinen juttu, että mutta tämmönen. Hyvä valo, toinen valo pitäisi saada. Meillä on kaksi generaattoria löytyy ja bensaa on. Että vielä yksi tommonen valoheitin vielä saada tänne ylös, niin saadaan enemmän valoa niinku tällekin puolelle. Täällä on generaattori on jo valmiina täällä. Ja niin yksi valoheitin lisää vielä sinne. Niin siinä on lukko, jolla sitten saadaan tämä portti kiinni. Niin mutta joo, ei tässä. Tämä oli idea vain näyttää nyt tämä Pase. Tämä oli idea vain näyttää nyt, ihan vain näyttää tämä Pase sitten tässä näin. Että tässä ei ollut sen kummempaa ideaa ollut.